Tervetuloa jälleen FHR:n ja kiihdytysurheilun historian pariin. FHR täytti tänä vuonna 30 vuotta ja 50 paikallisen jäsenkerhon kautta FHR on yksi Suomen suurimmista harrasteautojärjestöistä. Tämä on 3. jakso historiikista autojen ja moottoripyörien rakentelun parissa. Tässä jaksossa tutustumme Suomessa rakennettuihin kilpa-autoihin ja maailmalta tänne hankittuihin laitteisiin sekä niiden kuljettajiin. Käymme myös tutustumassa Helsingin cruising-iltaan ja vuonna 1987 avattuun Motoparkin kiihdytysrataan. Lisäksi piipahdamme Hannu Santalan mukana Kaliforniassa. Aluksi Pekka Mannermaa kertoo tyylisuunnista autojen rakentelussa. Aloitin ehkä noin vuonna 1974 seuraamaan aktiivisesti tätä touhua ja liityin silloin tähän klubiin. Ja siihen aikaan pelkästään amerikkalainen auto oli hieno juttu. Personalisointia, niin kuin tekniikan maailma 70-luvun jossain alkupuolella kertoi näistä autoista, että ne on personalisoituja, niin tällaista ei ollut muuten nähty, että se oli pelkkää euroautoa siihen aikaan. Autojen rakentelijat olivat 70- ja 80-lukujen vaihteessa pulassa, koska kunnollisia rakenteluaihioita ei Suomesta tahtonut löytyä. Kerrankin valtiovalta puuttui positiivisesti peliin ja uuden lain puitteissa Suomeen sai tuoda yli 25 vuoden ikäisiä autoja ilman autoveroa. Tuli tämä 25-vuotis sääntö autojen maahantuontiin, jonka jälkeen Suomeen rupesi tulemaan paljon jenkkiautoja. Se vaikutti siihen, että tämmöinen kustomointi rupesi pikkuhiljaa nostamaan päätään ja samaan aikaan tietysti porukat kävi Ruotsissa töissä. Ihmiset lähti sitä varten ulkomaille syömään näkkileipää, että ne sai tuoda mukanansa sitten jonkun jenkkivaunun. Ja sitten syntyi nämä ensimmäiset custom-kulttuuriklubit, tämmöiset, jotka tänä päivänä nämä äijät on sellaisia nelikymppisiä ja toinen sukupolvi tekee sitä samaa, minkä he silloin aloitti. Kruisailivat täällä. 1984 oli ensimmäinen cruising Helsingissä, josta tämä koko kruisailukulttuuri lähti liikkeelle. Ja sitä kautta niin tämä koko lifestyle sai tavallaan vähän toisenlaisen otteen. 90-luku on oikeastaan ollut semmoista, näitä on jalostettu näitä asioita, mitä on tehty. On ehkä katuautopuolella, muskeliautopuolella, niin autoista on tullut selkeästi puhtaita performance-laitteita ja niissä käytetään sellaisia osia, rakentelutyylejä, jotka niin kuin tukee sitä laitetta. Ja custom puolella taas voi sanoa, että ne äijät on varmaan niin kuin vienyt sen samalle tasolle kuin ehkä Ruotsissa, missä paljon ymmärretään customeiden päälle. Sanoisin näin, että me eletään sitä 90-luvun jälkimaininkia edelleenkin. Meillä on hyvin selkeästi, siellä on entisöityjä jenkkirautoja, entisöityjä muskeliautoja ja 50-luvun autoja, 60-luvun autoja. Custom-autot on custom-auton näköisiä, street rodeja tulee koko ajan lisää, rakenteluun laitetaan lisää rahaa, omavalmisteita, tämmöisiä itse tehtyjä osia tulee enemmän ja sitä kautta voi sanoa, että autopuoli on tällä hetkellä niin kohtalaisen hyvässä jamassa. Mikä on mielestäsi viimeistelyn tärkein elementti? Maalaus on semmoinen hyvin tärkeä osa ja muahan se nyt koskettaa jollain tavalla. Mä oon itse maalannut näitä raidotushommia, tehnyt tämmöisiä koristelujuttuja ja niille on olemassa tämmöinen oma kuluttajaryhmänsä, jotka ei ole ehkä tätä mainstreamia, mutta siitä huolimatta niin olen kosketuspinnassa myös tuonne ratapuolelle ja kisapuolelle. Auton rakentelun taso on tietysti semmoinen suhteellinen mittari, että on paikkoja, missä rakentaminen on helppoa, osat on halpoja ja sitä kautta niin saadaan tietysti näyttävää kalustoa aikaiseksi. On paljon tekijöitä ja näin poispäin. USA on tietysti se, missä sanotaan, että siellä ne on hienoimpia ne autot ja monet on sitä mieltä, että ehkä suomalainen taso niin on aika hyvä minun mielestäni. Täällä tehdään hyviä autoja silloin, kun niitä halutaan tehdä. Mutta suomalaiset rakentajat niin ei loppujen lopuksi ei ole niin varakkaita, että ne pystyisi tällä vero- ynnä muun tasolla tekemään samantasoisia autoja kuin esimerkiksi Ruotsissa. Eli Ruotsissa jo pelkästään aihio on aina halvempi ja sitä kautta niin mä sanoisin, että Ruotsissa autorakentamisen taso on erittäin korkea. Suhteessa voi olla jopa korkeampi kuin USAssa, kun ajatellaan määrää ja sitten sitä, että kuinka monta autoa siitä määrästä on hienoja.
Mutta mun mielestä niin Suomessa kaikki taito on ja maku on. Et kyllä ei me olla missään tapauksessa, Euroopassa varsinkin sanoisin, että me ollaan ihan Ruotsin jälkeen kakkosia, että ehdottomasti. Hot Rod-puolella suositaan edelleen liekkimaalauksia. Liekkeihin on tullut vähän tämmöistä uutta tatsia tatuointien kautta, että siellä on tämmöistä tribaalimeininkiä, joka näkyy. Että tavallaan tässä on nyt nämä kulttuurit on ruvennut sekoamaan, että mä oon tavannut nuoria ihmisiä, jotka harrastaa tämmöisiä tämän ajan juttuja, tämän ajan musiikkia, skeittailuja ja kaikkea tällaisia. Ja kertoo, että toi on tosi nasta toi liekkihomma noissa teidän autoissa. Että milloin se niihin on tullut, että kun se on täällä skeittipuolella ollut aika pitkään. Näin nämä niin kiertää kehää nämä jutut. Et voi sanoa, että kaikki mitä on aikaisemmin tehty, niin nyt se on sitten se ensimmäinen kierros tässä suomalaisessa autorakentelukulttuurissakin käyty läpi. Suomeen on tuotu myös valmiiksi rakennettuja autoja. Yksi tyylipuhtaimmista on Sami Holstin Tinareki. Legendaarisella George Barrisin verstaalla Yhdysvalloissa rakennettu Mercury edustaa amerikkalaista 50-luvun rakentelutyyliä. Madallettu eli shopattu katto, modifioitu grilli, piilotetut ovenkahvat ja lukuisat muut yksityiskohdat kuten kojelauta, katkaisijat ja verhoilu on toteutettu hyvällä maulla ja ammattitaidolla. Holstin Mercury on moninkertainen näyttelyvoittaja ja cruising-iltojen vakituinen vieras. FHRA:n perustajat olivat motoristeja. Harrastuksen jakauduttua merkkikerhoihin, kruisailijoihin ja kiihdytysajojen harrastajiin myös moottoripyöräharrastajat perustivat omia pieniä talleja ja kerhoja useille paikkakunnille. Talleilla he pystyivät yhteisillä työkoneilla ja välineillä rakentamaan ja korjaamaan pyöriään. Joo, 20 vuotta on moottoripyöräharrastusta mullakin takana. Että jo ennen ajokortti-ikää sopperoitiin ensimmäinen 6-puolikas Triumph Tigeri tuossa 80-luvun taitteessa. Ja siitä sitten on lähdetty eteenpäin ja hommattiin tuossa 80-luvun puoleen väliin. Rupesi tulemaan pannupääharrikoita tuolta USAsta uustuantina Suomeen. Ja oli 4 kaveria, sitten tuossa perustettiin 86 tuohon Vallilaan teollisuuskadulle tuo Valkka MC. Saatiin VR:ltä semmoinen pieni trukkihalli, missä meillä oli sitten 4 pyörää ja pieni baari tietenkin siinä kulmassa. Ja mukavia aikoja vietettiin ja siitä tuo lähti oikeastaan kasvaa tuo meidän kertsikin. Amerikkalaisvalmisteisten moottoripyörien rakentelu ei kuitenkaan ole virkavallan erityisessä suosiossa. Harrastajia epäiltiin lähes kaikesta. Mä oon mun vanhalla sovelilla, kun poliisi pysäytti mut, tai itse asiassa 9 moottoripyörän poliisia pysäytti mut ja näytti mulle vanhaa sovelin kuvaa ja kysyi mitä mun pyörällä ja täällä vanhalla 60-luvun lehtileikkeellä on samaa. Ja mä vastasin, että ei mitään. Ja silloin mua varoitettiin, että mieti puoli tuntia ennen kuin vastaat uudestaan. Ja sillä aikaa poliisit ratsas mun pyörää, raapi tunnusnumeroita ynnä muita ja väitti, että se on Ruotsista varastettu keskenään. Kilvet lähti ja sanottiin, että perästä kuuluu. Kävin muutoskatsastamassa pyörän. Se meni läpi, 43% oli muutettua osaa. Ja 3 päivää myöhemmin tuli ajoneuvohallintokeskuksesta kirjeet 53 000 ajoneuvoveroa. Se oli sen verran villiä, että tuli prosenttikatsastukset. Jokainen melkein joutui käydä näyttämässä pyöräänsä, josta katsottiin pyörien prosentit, eli paljon siitä löytyy alkuperäisosaa. Ja tämä käytäntö oli katsastusasemalla niin kirjava, että sieltä tuli kaiken näköistä tulosta ja jossain vaiheessa tämä niin meinasi kaataa jo koko rakenteluharrastuksen. Monen vuoden tuskallisen työn jälkeen niin pyörä on nyt tossa, siinä ei ole mitään sovelia. Se on lähinnä Springer Softaili, mutta kun oli niin jääräpäinen, niin niihin veroihin piti rakentaa pyörä. Se on niin sanottu oma valmiste. Jukka Viivapyörä, malli Vallila. Niin, cruisinghan on ihan omaehtoista ajanvietettä ja sitä tehdään kerran kuukaudesta. Joka kuukauden ensimmäinen perjantai on nämä tapaamiset ja nyt se yhdistää meitä kadun ajajia ja me tutustutaan ja saadaan uusia kavereita ja uusia kontakteja ja se on tärkeää tälle toiminnalle.
näkee ja saa uusia virikkeitä. Et sehän tässä on hyvä, että kun näillä ajelee, niin ainakaan tuu sitten pulloiltua hirveästi, että se on niinku se, mikä on, pysyy niinku siinä kaidalla tiellä. Ja sitten tässä on se oma ajelo, joka ajattaisi kaupungilla. Niin. Ja sitten on ihmiset, kun ei ole ikinä nähnytkään tällaisia. Niin. Varsinkin ulkomaalaiset, kun menet tuohon kauppatorille katsoa, nämä on ympärillä siinä. Ihmettänyt, että mikä tää on. Et kyllähän tää niinku, et tämmöisilläkin varsinkin kun ajelee, niin kyllä niin on se parkki, niin aina on joku haastattelemassa jotain, tekemässä jotain, kyselemässä ja kellä on ollut isäukolla tämmöinen tai jotain muuta. Että tää nyt on tosin ihan täysin rakennettu auto, mutta että kuitenkin tää on Suomessa rakennettu ja tuo Juka Virta tää on rakentanut ja et mä oon niinku autoja harrastanut ihan 70-luvusta lähtien. Mä olin Ruotsissa pitkään ja siellähän autokulttuuri on ihan toista kuin täällä ja siitä se on jäänyt, että autot on niinku se on toinen elämä ja nyt se on vienyt vielä mukaansa niinku enemmän tuohon järjestötoimintaan ja muuhun, että suurin osa tästä nykyisestä ajasta menee näihin autoihin kyllä, että tämä on semmoinen, se vie mennessään. 10 vuotta sitten ihan vahingossa alkoi se harrastus, kun mä olin Amerikassa. Kaveri myi mulle siellä autoja, onneksi oli Cadillacki. Mä sanoin, että laivaa vaan ja tänne. Me ollaan tässä ihan kaivopuistossa, tuossa Neitsyt-polulla on talli ja siellä on semmoinen 15 autoa tällä hetkellä. Joo, ja moottoripyöriä kanssa. Se on niinku se, mikä on. Se, että ei kenenkään varat riitä autoja ja sitten vielä pitäisi tallipaikkaa ostaa, niin se on ihan mahdoton yhtälö, että se on niinku, kimppatalli on oikeastaan ainoa vaihtoehto tämmöisellä. Meillä kaikki harrastaa, koko perhe harrastaa autoja, poika ja tyttö ja näin poispäin, niin silloin se on niinku, me ollaan samassa tallissa, mutta että pääsääntöisesti nämä on niinku aikuista. Että onhan se jälkikasvu sitten, kellä on, niin että pääsääntöisesti on mukana kuitenkin. Terve harrastus niin. Kuitenkin. Tässä kun jotain tekee, niin näkee, että mitä on saanut aikaiseksi. Oikein olen itse rakentanut tai ihan romusta tämän avoauton. Aika pitkään se on ollut aika kilpailupainotteista ja nyt yritetään sitä saada niinku tänne kadulle enemmänkin ja saada näitä kadunajajia joukkoon, koska se on aika minimaalinen se porukka siellä, että yritetään saada todella aktiivista porukkaa ja niin poispäin, koska se on aika potentiaalista porukkaa. Harrastus on sama joo, että tietysti kilpa-autoilu on kilpa-autoilua ja kiihdytysautoilu on osa tätä harrastusta, että se on pieni osa sitä. Myös monet aktiiviuransa lopettaneet kilpa-autoilijat harrastavat edelleen katuautoja ja moottoripyöriä. Toi 3.4 Fordi tuli meille, Liisa myi Harrika pois aikanaan ja se oli projektikasa ja siitä nyt tuli pikkulohkoletukalla varustettu aika mukava harrastepeli. Se on aika vähäistä se käyttö, oli viime vuonna oli 300 kilometriä, että vähemmälle on jäänyt se ajo. Se on lähinnä, että tommonen pitää olla vaan kotona. Nämähän juontaa kaikki nämä rakentelut juurensa siitä oikeastaan, kun 80 ajoin ensimmäisen kilpailun. Ja meillä oli silloin Herrat Hirmunen kaverin kanssa, Mikko Kallion kanssa rakennettiin niitä autoja useita. Ja Herrat ehkä oli niistä mun mielestä värikkäin peli. Ja sen jälkeen niin tuli Sierra, oli aika tunnettu projekti aikanaan. Sierra rakennettiin täysin kotimaassa. Suomessa kaikki osat on Suomessa tuotettu ja iso projekti. Se oli oikeastaan ensimmäinen tämmöinen proskokkipohjainen auto, mikä tässä maassa on tehty. Ja sitä seurattiin hyvin tiiviisti lehdistössä sen valmistumista ja sillä saavutettiin muistaakseni 2 Suomen mestaruutta sillä autolla ja jopa pysyi mun käsissä pyörillään. Auto myytiin Göstakalenille, josta se on nyt kulkeutunut, se on Englannissa pyörii tällä hetkellä ja on kilpailukäytössä edelleen. Se on ainoa auto, mikä meidän pajalta on lähtenyt, joka on ehjänä enää. Kaikki muut on tuhoutunut. Vuosi 1987 oli suurten mullistusten vuosi FHR:n ja kiihdytysurheilun historiassa.
Suomeen valmistui Euroopan ensimmäinen puhtaasti kiihdytyskilpailuja varten rakennettu kilparata Motopark. Yksi varmaan semmoinen oleellinen asia koko Motoparkin synnyssä oli, että silloin järjestettiin ihan ensimmäiset tällaiset lukijamatkat, ryhmämatkat Amerikan kisoihin ja sinne me sitten saatiin houkuteltua Pasi Häkkinen ja hän kun näki ensimmäiset Amerikan kiihdytyskisat, niin oli aika lailla myyviä ja tiesi mitä tehdään. Että Siitähän rata alkoi valmistua aika kovaakin vauhtia. ja sieltä tuli kaikki nämä inspiraatiot ja aika pitkälti ideat rakenteesta ja opit, millainen hyvä rata pitää olla. Ja aika pitkälle tuli samantyyppinen Joo, rata. ja rata oli ihan tosi hyvä. Oli ja se oli hienoa aikaa kuitenkin, vaikka se tuli Savoon silloin, mutta ei voinut kuvitella, että tässä maassa olisi voinut rakentaa moottorirataa. Niin no. Että ajat oli niin erilaiset. Ihan täydellinen miehen työ kyllä, että saanut aikaan sellaisen. Ja kyllä se iso pompsaus Suorituspaikan. oli suomalaiselle kiihdytysurheilulle silloin. Joo. Et yleensäkin saatiin niitä kisoja. Oma ratahan oikeastaan muutti koko lajin kehityksen niin kuin harppaukseksi. Sen jälkeen saatiin tosi paljon uusia kilpailijoita, taso nousi saman tien. Ja Niin ja usko yleisö investoida tuli siihen niin. touhuun. Että mekin otettiin ihan mielettömiä lainoja, että pystyi ostamaan uutta tavaraa Amerikasta. kyllä. Ja alkoi saamaan suoria kontakteja Amerikkaan, niin pystyi luomaan jotain muuta. Saatiin ruotsalaiset kiinni, mentiin ohi niistä. Niin no. Ja katsojia oli aika mielettömästi Suomessa silloin. Varmaan 15 000 oli Motoparkissakin helposti juhannuksena. Kyllä. Ne oli mielettömiä kisoja. Räyskälläkin oli ongelma siinä, että katsojat ei yksinkertaisesti nähnyt tapahtumia. Siellä oli kerhollekin mun mielestä paineita siitä, että oma rata olisi saatava aikaa. Ja myöskin tietysti kilpailijana se jatko, että systeemi jatkuu, niin se uskohan tuli voimakkaasti Motoparkin mukana. Että Ja sitten kun oma suorituspaikka saatiin, niin ihmiset tosiaan uskalsi satsata kalustoon ja mainosrahaa saatiin liikkeelle Kyllä. ja siitä tuli uskottavaa touhua. Ja se oli mun mielestä iso käänne koko kiihdytysurheilulle. Motoparkin radan ensimmäinen nopeasti tehty pinta oli hieman pomppuinen eikä heti kestänyt autojen tehoja, mutta pinta saatiin myöhemmin korjattua. Kyllähän tietysti kaiken näköisiä, kun pioneeritöitä tehdään, niin ainahan niitä ongelmia on. Ja niitä voi väheksyä. Mutta mun mielestä niistä selvittiin suhteellisen kunnialla kuitenkin. Tai jos ajattelee edelleen niitä lentokenttiä, joita ei ollut mitenkään liimattu. Ja siellä suditeltiin. Niin olehan tää pomppaus ihan johonkin muuhun. Motoparkin radan myötä kilpailijoiden määrä sekä auto- että moottoripyöräpuolella kasvoi lähes räjähdysmäisesti. Nopeimmin yleisön sydämiin itsensä ajoi aiemmin katuautokilpailussa ajanut Anita Mäkelä, joka oli hankkinut itselleen pikkulohko Chevin vauhdittaman dragsterin Norjasta. Anitan ensimmäinen kilpailukausi Suomessa sujui lähes täydellisesti, ja näin ensimmäinen naispuolinen drag race-tähti oli syttynyt myös Suomeen Shirley Muldownin mallin mukaisesti. Nopeimpien ryhmien lisäksi myös kaikissa muissa ryhmissä oli tapahtunut valtavaa kehitystä. Suomen kaikkien aikojen menestynein kilpa-autoilija, viisinkertainen suomenmestari Leif Nylund, oli jo Räyskälän ajoista lähtien kurittanut amerikkalaisilla autoilla kilpailleita kumppaneitaan Porschella. Nylundin hyvät suoritukset jatkuvat myös kaudella 87 mestaruuden arvoisesti. Timo Artoma oli myynyt entisen California Charger Transamin Juha Airiolle ja vain vuoden käytössä olleen Dodge Omnin Heikki Ahoselle. Huhu mahdollisesta omasta radasta oli niin suuri kannustin, että alustava lopettamispäätös haudattiin kaikessa hiljaisuudessa. Talvella 87 Timo kävi tallikaverinsa Keijo Keke Ruskasen ja Tipi Tuurin kanssa Kaliforniassa rakentamassa uuden auton. Larry Minor Racingilta hankittuun Nitrofanikaariin asennettiin Vermoutsin virittämä Pratt Anderson JP1 metanolimoottori. Se oli ylivoimaisesti tehokkain auto Suomessa. Motoparkissa tehosta ei kuitenkaan ollut hyötyä, mutta Mantorpin radalla Ruotsissa ensimmäinen 7 sekunnin alitus 6.77 oli tosiasia. Syksyllä Santapodin radalla Englannissa Artomaa korjaili ennätystään sarjalla 6.57, 6.58 ja 6.57, joka oli myös Euroopan kärkiaika. Tasaisuus ja auton säädöt alkoivat olla kohdallaan.
Anitan ensimmäinen matka syksyiseen Santa Podiin ei sujunut yhtä hyvissä merkeissä. Hän uskoi englantilaisia, jotka sanoivat, ettei Podissa tarvitse jarruvarjoa bensa-autolla. Seurauksena oli ulosajo ja useamman voltin jälkeen romuttunut auto. Anita selvisi rytäkästä lähes vammoitta. Seuraavan kauden kuumat uutuudet olivat myös tuontitavaraa. Nyt oli huippuunsa viritettyjen bensiinikäyttöisten Prostock-autojen ja moottoripyörien aika. Prostock-moottoripyöriin ja V-Twin Cupin syntyyn palaamme myöhemmin, mutta luomme pikaisin silmäyksen autoihin. Nopeasti kasvanut näyttävä ryhmä sai jatkuvasti uusia kilpailijoita ja myös Santala hankki uuden auton Yhdysvalloista. Mitä Prostock-autolle pitää tehdä kilpailukauden aikana? Ostettiin Amerikasta ensimmäinen Camaro muistaakseen 87, 88 ja sillä ajettiin pari kautta. Se tuhoutui Kolarissa motoparkissa. Mä uskon, että meillä tulee olemaan ongelmia loppukaudesta siitä, että moottori on kulunut liian paljon. Mä ajetaan tällä hetkellä yhden moottorin varassa. Toinen on tulossa Amerikasta, mutta siitä ei minkäänlaista kokemusta vielä. Eli montako lähtöä, jos sinä sanot, että teillä on loppukaudesta moottori kulunut, niin montako varttimaalin repäisyä tämmöinen kone sitten on noin keski-iältään ennen kuin siirtyy eläkkeelle? No periaatteessa sehän huolletaan joka 400 metrin välein tämmöinen moottori, mutta elinikä silloin 25 lähtöä. Ja sen jälkeen pitää vaihtaa kiertokanget, männät, kampiakseli, kaikki venttiilit. Osia meillä on, mutta toivotaan, että se pysyy kasassa. Santalan kolaroitua motoparkissa ensimmäisen Camaron korjauskelvottomaksi miehen tie vei Jenkkeihin rakentamaan uutta autoa ja opiskelemaan Amerikan niksejä. Nyt hetkeksi vuoden 1989 tunnelmiin Kalifornian Internationalseihin. Kalifornian Internationalsit keräsivät yli 100 000 katsojaa, jotka näkivät myös pohjoismaisia kilpailijoita. Mikä sai vuoden 1987 Suomen mestarit Hannu Santalan ja Eero Knihtilän tänne? Me lähdettiin tänne hakemaan oppia, näkemään mitä se touhu on täällä. Ehkä Suomessa vielä olisi voinut pärjätä, mutta Euroopassa ei pärjää, jos ei täällä käy testaamassa talvella. Miten NHRA ja amerikkalaiset kilpailijat suhtautuvat ulkolaisiin osanottajiin? So I think there's a growth there that we're glad to see, and hopefully we can be involved in even more in the future. Kilpailijoiden puolelta täytyy sanoa, että semmoinen herra kuin Warren Johnson, joka ajaa Prostock numero 2, ja niin hänen vanhempansa ovat alkuperäisin suomalaisia, ja he ottivat meidät erittäin positiivisesti vastaan, kahvituttivat ja kutsuvat todella tervetulleeksi. I think it helped the sport overall if it was an international series. Your racers coming over here is the first step, and if a few races over there could be included on their circuit, now traveling would be obviously a problem, but I'm sure it could be overcome, and I think it would benefit the sport immensely if we could have an international series. Otsonikatojen myötä maailman ilmasto on mennyt sekaisin ja Alaskan paukkupakkaset toivat sateet myös Kaliforniaan. Eero Knihtilä ehti ajaa ensimmäisenä viikonloppuna vain 2 lähtöä, jonka jälkeen auto lähetettiin takaisin rakentajalle Texasiin viritettäväksi Houstonin kisaa varten. Mitä täältä jää käteen, Eero Knihtilä? Täältä jää semmoinen elämys, jonka muistaa varmaan koko ikänsä, ja kilpailu on todella kova. Se oli erittäin hieno kokemus. Prostock-ryhmän Hannu Santala ehti ajaa 1 lähdön, joka ei kuitenkaan mennyt aivan nappiin. No siinä oli pikkasen ongelmia, koska mä unohdin bensapumput pois päältä burnoutissa ja se sammui kone sen jälkeen. Ehkä se oli pientä hermostumista, yleisöä aika valtavat määrät ja outo rata. Ja toisaalta mä otin löysästi, mä oon oppinut sen, että ensimmäinen lähtö tutustaa rataan. Muuten sattuu haavereita. Ainoa ongelma, mikä meillä on ollut, että täällä on hyvin tarkka katsastus. Ja korin, eli auton kopan, pitää olla tarkasti tehtaan muodoissa. Ja meillä oli etutuulilasissa puoli tuumaa, 12 milliä oli tuulilasi väärässä kulmassa ja sitä me yöllä jouduttiin muokkaamaan. Se oli varsin antoisa reissu.
ehkä oma kilpailuvietti on taas noussut, ei sitä tiedä mitä tässä vielä tulevaisuus tuo mukanaan. Toivottavasti olette viihtyneet FHRA:n historian parissa. Nyt pidämme tauon ja jatkamme historiasarjaa myöhemmin. Kiitos seurasta. Tanner tärisee Alastarolla, kun yli 5000 hevosvoimaiset Top Fuel Dragsterit saapuvat Suomeen. Paikalla kaikki Euroopan huiput. Tule, näe ja koe.